Siinä on varsin siisti, pikkunen, hiljainen kompura. Stanley. Morjesta vaan. Vein yksi päivä metallinkeräyksen tuossa reilu viikko sitten tavaraa. Se metallinkeräys vaihtolava eteen. Tuota ei oltu edes nakattu sinne vaihtolavalle, vaan jätetty siihen vaihtolavan eteen asfaltille. Tuommoinen kompura. Varsin siistin näköinen vehe päällepäin. Ei ole paljon välttämättä käytetty. Pikkusen oli semmoista rasvapaska roiskeita tuolla alaosassa, niin nakkasin peräkärryn jälkeen kun tuohon sen pihaan, niin pinelleet kylkeen huhtasin letkulla, niin tuli noin kirkas tuosta säiliöstäkin. Eikä se paskanen juuri ollutkaan. Ja moottori on samassa kunnossa kuin mies sen toi. Varsin siisti kompura. Tuommoinen oli jätetty metallinkeräyksen eteen. En tiedä miksi. Siinä lukee miehekkäästi isolla kissan kokoisilla kirjaimilla maalarin teipissä älä käytä, eli olisiko tuo painekytkin mennyt rikki. Joku, jolla on enemmän rahaa kuin mulla, niin on käynyt nakkaamassa tuohon siihen säiliöön eteen. 200 maksaa kaupassa tuo kompura. 59 desibeliä on tarra tuolla kyljessä. Ja siinä on samanlainen tommonen hiljainen öljytön moottori, mitä mulla on tuolla Stalwerkin isossa valkoisessa kompurassa 4 kappaletta. Tuohon periaatteessa 2-pyttyinen kompura. Ja 50-litrainen säiliö, niin varsin oiva tallihalli kompura. Tai vaikka kesämökkikompura. Otetaan selvää, pellaako tuo vai ei. Älä käytä, eli kyllä siihen joku vika on varmaan sitten tullut. Ei ainakaan nyt räpsähtänyt eikä anna jännitettä kynsille. Kokeilla. Oho, sehän lähti tuliin. No hemmetti. Tuo puhallin pyörii. Tuokin puhallin pyörii, eli moottori toimii. Tuo pohjaventtiili on auki. On muuten pikkusen hiljainen tuo vehe. Hiljaisempi kuin ihmisen puhe. Onhan se mullakin kohtuu hiljainen tuo oma kone, mutta siinä on kuitenkin 4 moottoria, niin se siksi ääntää pikkusen enempi, mutta tuo on oikeasti hiljainen. Mikähän vika tässä sitten on? Paineetkin on jo noussut pikkukäytöllä niin tonne 4,5 paan. Se voi olla, että tuo ei katkaise sitten, kun se saavuttaa maksimipaineen joku 8 paaria tai 10 paaria. Niin sehän selviää kohta, onko se paineen katkaisu se vika. Nyt laskee letkupaine, eli tämäkin toimii tämä ruutu. Sehän sammuu. Miksi tuo on nakattu metallinkeräyksen siihen astiaan eteen? Onko käynyt vaan toimintahäiriö, käynyt jumissa tuo painekytki? Meillä kesämökin vesipumpun se paine katkaisi joskus vettä itsensä nalakkiin. Ja se ei katkaise sitä pumppua. Sitten kun se tarpeeksi kauan on siinä huutanut, niin sitten se yhtäkkiä lossahtaa. Semmonen se on. Tää liiti on rikki. Tämä on rikki, tämä liiti. Se on se syy. Se on vaan tuohon teipattu jossakin, missä lie ollut raksafirmassa tai kotona, että ei kukaan käytä sitä vehettä. Tuo on rikki.
ehjän kompuran mökille. Siellä on kompura, mutta se on pikkusen pienempi semmonen räpsy. Otetaan paineet pois ja pyörätetään liiti irti. Kyllä se liittimen pitää mennä yhdellä kädellä kiinni, että se on hankala panna kahdella kädellä, kun tämmönenhän kaatuu. Niin on hankala saada sitä letkua kiinni. Olisiko siinä jollakin mennyt hermo sitten ja se on vaan ajatellut, että nyt tämä romu lähtee. Siinä äkkiä käypi niin. Kunhan paineet lähtee pois, niin pyörätetään tuo liidi irti. Miksi tota ei saa auki? Olisiko se liimattu kiinni? Joka on lämpö aukastava ja sitten se sulattaa tuossa ruppeen lämmittämään. Ne vaatii yleensä sen 300 astetta. On pikkusen tiukassa. Nyt se löysäsi sen siellä. Joo, liimaa siellä on. Permateksin lakka. Ei muuta kuin lähettää hakkeen kaupasta siihen uusi liiti. Kun tuo 3/8-tuumainen kierre todennäköisesti. Puolen tuuman pikaliiti. Se on heittänyt kaput. Käydään piltämästä hakkeen liiti ihan ohikulkumatkalla. Ei tarvitse lähteä kauempaa mitään sitä. Mutta on vissiin 1 4-tuumainen, ei 3/8. Missäs täällä oli paine ilman liittimet? Paine ilman työkalu. Tuolla ei ole liittimiä. Tuolla on lisää paine ilman romuja. Onko tuossa? Tuo 1 4, onko tää 3/8 sittenkin? Tuo on kyllä isompi kuin tämä. Kunhan se ei ole omalla kierteellä. On tuo se oikein. Mä kävin myyjältä kysyä apua, niin se aukas tuon paketin. Jotenkin niinku zoomaa tuo muovitu. On se oikein. Sitten mun pitää ottaa tommonen jatko. 1 4 jatko. Mulla meni rikki se eteellinen. Tuo. Nuilla mennään. Kunhan se torin perään pitää se työkaluboksi tehdä, niin tuossa voisi olla hyvä kanditaatti siihen. 80. Jonkunlainen boksi pitäisi sinne perseeseen rakentaa sitten. Lähdetään nuilla menemään ja katsotaan lähteekö kompura kuntoon. 7,55 € oli tämä liiti. Ja on tämä 1 4, niin kuin tässä paketissakin on. Joo. Kyllä se tuonne passaa. Kyllä se sinne käypi. Tää menee hyvin kiinni. Naks. Nyt pitäisi mennä oikein päin. On se. Tuli hyvä määrä. On se mahtava hiljainen vehe, ihan uskomaton. Hyvä kompu. Antahan täyttä, niin katsotaan vuotaako tuossa. Ei tää pahan painavakkaan oo tämä mylly, että hyvä liikutella tuolla kun viepi maakuntiin.
Se taas sammuu. Eli ei ainakaan painekytkössä näyttäisi olevan vikkaa. Ja toimii letkuliitäntä. Toimii tämä säätökin tuonne 8 baaria letkulähtöinen. Kyllä tällä suppilavan täyttää. Paremmin kuin sillä pienemmällä. Siellä lähti käyntiin. Ihan kunnossa oleva vehehän. Kyllä se tässä vissiin vaan oli se ruutkoosi tälle, että tuo on hylätty tämä vehe. Eli 7,55 € liitirikkiä. Nakattu menemään. Tuosta ei ole ainakaan käämit palannut, mutta tuo kompura edellisen omistajan käämit sitten palannut, niin se on lähtenyt kuin viitasusi tuo vehe metallinkerrosastian viereen, mutta ei ole kuitenkaan nakannut sinne säiliöön tuota. Täysin ehjä laite. Se on siinä letkuhittunut. Letkulla ei tee mitään, se voi vaikka myyä tuon letkun pois. Jes, heittäkää kommenttia aiheesta. Pientä kierrätystä oli nyt. Ollaan ekologisia. John Moro.